Hei, olen joulupukki. Näin joulun aikaan olen hyvin kiireinen. Siksi tarvitsen 2 uutta apuria tonttujoukkoihin. Ja tässä he ovat. Irja ja Milla. Ykkösluokan ruokatontut. Löysin heidät viime jouluna Tammiston City Marketista. Ainoa ongelma tässä oli se, että he eivät ole toimineet tonttuina jouluakaan, ja minun oli nyt koulutettava heidät. Aloitetaan siis kohdasta 1. Pukeutuminen. No, tähänhän uppoutui tietenkin oma aikansa. Seuraavaksi olisi opetettava tärkeä tehtävä, eli lahjojen keräys. Tässä ei saa käydä hutia. Onneksi lähes kaiken saa City Market-yksiköstämme saman katon alta. Koulutustarinan kohta 3. Paketointi. Tuo ikuinen paketointi. Muistan, kun ensimmäiset pakettini paketoin. No, ei siitä sen enempää. Onneksi joulumuori oli silloin jo kuvioissa. Koulutuksen seuraava vaihe on nimeltään neliötehokas ahtaaminen. Petteri ja muut porot on varattu minulle, mutta onneksi yksikkömme päätonttu Pekka oli antelias ja lainasi pakettiautoaan. Surjastaan mennä tonne! Sääntö numero 1. Lahjat on aina toimitettava ajoissa. Emme ole koskaan epäonnistuneet siinä, emmekä tule sitä myöskään jatkossa tekemään. Vaikka kerta se on ensimmäinenkin. Koulutuksen kohta 5 vaatii kokemusta. Säkki on saatava oikeassa kulmassa sujautettua piippuun ja sen jälkeen itse hypättävä heti perään. Haastavaa, eikö? Ja minulla on vielä vatsaa. Koulutus on ohi. Taidankin tietää, missä nämä 2 tonttua ovat kuitenkin parhaimmillaan. City Market Vantaa Tammiston kalatiskillä. Täältä se onnistunut joulu alkaa. Herkullista joulua!